NHL 26 Pittsburgh Penguins franchise mode on nyt ekan kauden jälkeisessä tilanteessa ja simuloidaan suoraan varaustilaisuuteen. Ekalla kaudella mä yritin Penssin kanssa vielä noilla vanhuksilla voittaa. Ei tapahtunut. Malkkinin Crosbyn rinnalle saatiin vielä Olesiakkiä, saatiin muita vahvistuksia. Jätti just parilla pisteellä playoffista ulkopuolelle. Chicago näköjään ensimmäinen varaustilaisuudessa. Tässä on drafti tulla seuraavana ja eläkkeelle jääneet pelaajat. Pietrangelo jäänyt eläkkeelle. Herra jestas. Ryan Suter jäänyt eläkkeelle. Couturier, Weber ja iso seteli. Huhhuh. Leo Komarov. Antti Mennä. Kiitos Paavo 2,50 sentistä. Let's go. Ryan. Ei ollutkaan Ryan O'Reilly, kuin Cal O'Reilly. Okei, Pietrangelo iso. Pietrangelollahan on niitä polvi. Siellä oli muuten Ortio. Jortika Ortio. Oli ihan ihme alku taas oikeesti. Okei, nyt varausluokkaa. Kiitos Paavo 2 eurosta, en muista sanoinko jo. Tässä on siis varausluokkaa ja mähän käytän tätä custom rosteria. Tänä vuonna latasin pelistä roster sharing kautta custom rosterit. Tänne on tehty McKennat, täällä on tehty näitä puuttuvien joukkueiden, puuttuvia pelaajia, prospekteja, mitä ei ole tässä pelissä niin kuin itsessä. Mä en nyt tiedä, mitkä näistä on täsmälleen oikeat prospekteja, mutta mitkä ei. Pelihän luo automaattisesti joka vuosi uusia. Mä en tiedä, onko tämä Federov oikea prospekti. Mä tiedän, että Venäjältäkin tässä rosterissa oli luotu jotain prospekteja, mutta McKenna ainakin. Meidän joka tapauksessa paljon tarvii miettiä tätä draftia, koska mä tosiaan ekalla vuodella vaihoin kaikki mun varausvuorot ekalle rundelle pois. Koska mä menin all in ekaan vuoteen. Se oli all in, että viimeinen chanssi vielä papoilla voittaa, ei tapahtunut. Mä sain kyllä vähän, käydään kohta rosteria läpi, mutta mä sain ihan hyvääkin äijää siihen, niin voidaan simuloida koko varaustilaisuus suoraan. Noniin. Federov meni ykkösenä, ei edes mennyt McKenna. Koko, kiitos 200 eurosta, kiitos paljon. Mä en tiedä mihin nyt voi, text-to-speech hävisi. Rajoa meininkiä Buffalossa kuin paras pakki farmiin. No niin, no. Ei vitsi, Bia Pro oikeasti. Eikä ole tässäkään, mutta joo, Federov huippu, McKenna huippu, ei ole muita huippuja. Eliittejä on jonkun verran, niitä on itse asiassa 7 kappaletta, mutta sen jälkeen ei ollut mikään paras draft class, ja top kumpi ulkopuolelle ei edes nähdä enää eliittipelaajia. Täällä on Preston itse asiassa yksi, että ehkä tää oli ihan ok drafti class sit loppujen lopuksi kippaakin, jos ei saanut noita ihan kärkivarauksia. Mutta joo, sitten mennään joukkueen pariin, ja nyt on niin iso hetki, koska se on semmoinen juttu, että on Crosbyn, Malkkinin, Letangin, Carssonin, kaikkien aika on nyt erittäin todennäköisesti tullut, mutta katsotaan toi tilanne nyt vielä, niin voidaan vähän analysoida. Mason McTavishillekin on soppari katkolla. McTavishin mä vaihoin siis mun tämän vuoden ykkösrundin pikkiin. Nuori äijä tuleville vuosille. Rakentaa johtavana pelaajana, nuorena johtavana pelaajana mun rebuildia ja samaan aikaan mä pystyn yrittämään voittaa. Okei, Malkkinin soppari nyt loppu. Ja tässä on tää ongelma. Letangilla on 2 vuotta vielä, Crosbylla Carssonilla on vuosi ja niillä on no move clause. Eli niitä ei voi treidaa. Letangilla on modified no move clause, että sillä on jengejä, johon se suostuu menemään. Voidaan se katsoa myöhemmin, mutta Letangista me päästään eroon, Crosbysta Carssonista ei. Mä en haluaisi yrittää voittaa enää, koska me ei voida pärjää. Tää on se rosteri, jolla me päästiin playoffeen pudotuspeleihin viime kaudella, ja tää jengi ei enää parane, niin ihan turhaan me playoffeihin yritetään. Mutta McTavish on nyt ensimmäinen, jolla me halutaan diili. Oisko vaan, se haluaa vieläkin näitä 1 vuoden diilejä. Mä kokeilen sainaa sen 2 vuoden 7 millin diili, koska McTavish tulee olemaan joukkojen tulevaisuus niin kuin aika pitkässä määrin. Loppujen lopuksi. Moro vaan kaikille. Ja sitten Carssonin ihan katastrofi viime kausi. Meidän pitää kysyä sieltä -12, jos se on muovat tuon siirtää tuon no move clausein menee. Crosby oli tosi huono. Sitten täällä on Mike Mattisonin mäntää vanhoja äijiä. Mä luulen, että mä tuun sainaan nämä kaikki, mutta sitten mä vaan treidaan nämä prospekteihin. Malkkininkin voisi hyvin olla, että jos me saadaan vaan, kattokaa mitä diiliä Malkkin pyytää. Malkkin oli meidän paras pelaaja viime kaudella. Ja ei ole itse asiassa huonontunut overalliin. Että jos mä solmisin sen vaan niin kuin, ottaisiko? Kyllä joku ottaa sen. Mä yritän solmia Malkkinin, jos se haluaisi pysyä täällä, mutta meillä on Malkkinin kanssa semmonen diili nyt. Hei. Malkkin. Jos sä lähet, me tehdään diili ja Pens-legendana teet meidän kanssa diili ja me saadaan sut jotain takaisin. Onko se ok? On ok. Noniin, jes. Sillä mennään. Eli 2 vuotta ja 9,3 milliä. Toivottavasti Malkkin hyväksyy tän näin.
Siitä niin Malkin ja Mathias on ehdottomasti sama asia, eli halutaan tehdä diili ilman lauseketta. Itse asiassa aika hyväkin diili, me saadaan siitä vaihtoassetti kanssa. Juu, papat pois, juuri näin, juuri näin. Tämmönen iso seteli. Iso seteli! Tonniseteli. Tai 6 euroa. Papat pois vaan. Papat pois, kiitos Paavo 6 eurosta. Kyllä, juuri näin, papat pois. Mäntäkin oli itse asiassa parantunut. Kun meidän jengi katsoo tossa, niin tää ei itse asiassa näytä niin huonolta, mutta mehän kokeiltiin jo viime vuonna tällä joukkueella päästä playoffeihin ja me ei päästy. Ei me voida voittaa, niin ihan turhaan me nyt yritetään sillä niin pärjätä. Mutta yllättävän hyvät näyttää tää jengi tälleen paperilla, kun katsoo itse asiassa näitä ufia ja kaikki. Olesiak, sama juttu. Me solmitaan kaikki ja treidataan kaikki veke. Eli nyt niinku maksimoidaan, yritetään saada mahdollisimman paljon nuoria pelaajia tähän jengiin ja maksimoidaan noin draft pickit tuleville vuosille. Juu, Team Papat lähtee junnut tilalle. Charlie Coylekin ei päästy playoffeihin tämänkään avulla. Hyviä pelaajia me saatiin kyllä noilla tämän vuoden draft pickeillä. Kyllä mä vieläkin sanoin, että tää jengi on saanut playoff-paikan, mutta hei, ei se auta. Turha niinku kitistä jälkikäteen. Ei tullut tulosta, niin ei tullut tulosta. Koileke palaa tänä iltana. Heinen, täällähän on kaikki. Me saadaan näistä kaikista oikeasti todella hyviä assetteja. Mä luulen, että me saadaan semmonen aika nopea rebuildi. Yllättävän nopea rebuildi. Näillä vanhemmilla pelaajilla ei ole kyllä niin paljon vaihtoarvoa, että se nyt on se huono juttu sitten, mutta niin, ainakin saadaan jotain takaisin. Dumpakin. Kaikki haluaa jostain jäädä tänne penssiin. Eli jengi on niinku nauttinut. Dumpat ja kumppanit on nauttinut GM Tammenpää olosta täällä Pittsburghissa, mut joo. Tänne vaan. Mut hei, Erik Karlsson, tiedätkö mitä kohta tapahtuu? Sä saat potkut. Sä saat potkun. Otetaan Aho, joo, mä solmin vaan kaikki nää. Ja meillähän on ihan törkeästi tilaa tossa palkkakatossa. Mä olisin voinut kyllä jättää palkkakattoakin vähän tilaa, mutta me voidaan katsoa sit, ketä siellä free agentissa on. Ja mä voin heti siinä free agentin alkuun myydä sen. Ja Tomasino, mä pyydän anteeksi. Siis mulla kävi oikeesti ihan täysin. Tämähän on totaalinen farssi. Mä pelutin Tomasino penkillä koko viime kauden, vaikka se on mun yksi parhaita prospekteja. 24-vuotias, 80 overall, top 6 potentiaali. Se pelasi 6 peliä viime kaudella. Mulla oli vahingossa siellä Viltissä. Niin se ei ole nyt kehittynyt yhtään. Siis mä oon tainnut pilaa tän äijän niinku tulevaisuuden jollain tapaa, mutta se ainakin hyväksyy. Ei ainakaan ole suuttunut. Kävi Hassi kanssa. Mutta ihan sikana näitä pelaajia, jotka haluaa jäädä tänne. Joo, mä näen nämä kaikki vaan trade-assetteina tällä hetkellä. Sitten katsotaan, onko täällä. Nämä vois olla AHL ihan hyvin, nämä Shade ja Harvey Pinardit. Jos käy semmonen asia, jos käy semmonen juttu, että me päästään Mä olin sanomassa, että päästään pudotuspeleihin, mutta eihän me edes yritä päästä pudotuspeleihin. No AHL joka tapauksessa oltaan pärjää. Ja Koivuselle, Ville Koivonen. Katsotaan, miten se on kehittynyt. 76 overall. Tämähän on oikeasti penssi yksi parhaista prospekteista IRL:ssä. 23V, top 9 potentiaalilla. 76 overall tällä hetkellä, että ei vielä mikään huikea, mutta eiköhän se siitä lähde. Horkoffi. Otetaan tehdä tolle soppari. Muuten me menetetään tää. Ja ilmaiseksi just näin tulokas tarjous RFA Poolinille. Puustinen. Milloinkohan Puustinen saa muualla kuin katulätkäkentillä hommat skulaamaan? Hyväksyy tarjoukseen ja tehdään nyt Koppasellekin ihan sen takia, että se on suomalainen. Mutta siinä taitaa olla off-season tällä kertaa. Kakku tämmönen Iso seteli. Pappa Letang pois, Tammenpää tilalle. Jaha, Joni Kosonen, kiitos 2,50 sentistä. Joo, ja jos ette tiennyt, mun Bia Pro-pelimuodon kovanemman pakki Tammenpää on siis Buffalon rosterissa. Niin kun mä pelaan Buffalos oikeastikin tässä tämän vuoden Bia Pro-sarjassa, niin se on liitetty tähän franchiseen. Voidaan katsoa, se ei pelannut AHL eikä NHL viime kaudella. Mä en oikein tiedä, mitä se kehitys siellä Buffalos menee, mutta katsotaan. Sitten RFAt, Blomqvisti, juu, solmitaan nää nyt tähän näin, edelleen assetteja. Ja katsotaan, mennään päivälle eteenpäin. Meillä on tällä hetkellä 45 miljoonaa palkkakattoa. Katsotaan, ketkä hyväksyy. McTavish hyväksyy, Coyle hyväksyy, Mathieson hyväksyy, Malkin hyväksyy, okei. Että kaikki hyväksyy. Selkeä. Eli tässä ei ollut mitään sen kummempaa näköjään. Kaikki hyväksy tarjouksen. Ja meillä jäi 13 milliä hei off-seasonille. Ja meillä on vielä noin paljon pelaajia sainattavana. Tai noin paljon pelaajia jengissä. Siis hetkinen. Hei, nyt mun piilari lähtee. Älä lähde pois. Mä en näe mitään, jos sä lähdet sieltä. Noniin, pysy. Loistava. Siis jos me saadaan 13 millillä tähän jopa, niin meillä olisi jopa yllättävän hyvä joukkue. Mutta joo, ei nyt mietitä sitä sen enempää.
Eiköhän mennä sitten off-seasonin loppuun. Meillä oli kaikki noin solmittu. Katsotaan vielä meidän valmentajahenkilökuntatilanne. Mikä täällä on tilanne coacheilla? Täällä on Myyssi A-coachi kyllä. Sitten on AHL-päävalmentajat on ilman sopparia. Wilson Sigomanis! Coachi! Vanha kaveri, hei! Anna kakku, anna sakkoa, saatana. Rooli pudonnut nyt, et ole enää NHL-roolissa. Niin se käy, kun ei tuu menestystä. Ei voi mitään. Coachi! Oi, ihan uskomatonta. Upea nähdä coachia, tulee hyvä fiilis aina nähdä. Ei saakeli. Joo, jos ette seurannut viime vuonna kontenttia, niin toi oli legenda tällä kanavalla. Chatti syttyy coachille, upea nähdä. Vielä on rakkautta coachille. Ja mennään solmiin jatkosopimuksia. Mennään nyt siihen free agencyyn. Katsotaan, ketä siellä olisi. Tämähän on oikeasti IRL NRissä tosi iso kesä. Täällä olisi McDavidia. Vittu saa ole. Coachi! Jos sä saat potkut. Oi. Coachi. Ihan uskomatonta. Coachi, hei. Mikä rooli liian pieni, Sigomanis. AHL-päävalmentaja. Pääset siihen AHL-päävalmentajaksi. Saat vähän lisää palkkaa. Hei, kyllähän me nyt tarvitaan sitä tähän jengiin. Coach ei tyydy vähän. Coach haluaa NRi. Hakee sitä rebuildia. Joku hyväksy tarjouksen, joo, ihan sama. Emil Järventiä. Hei. Mitä tää nyt oikein on? Kyllä nyt Järventielle pitää saada. Hei, mikä tää nyt oikein on? Häh? Missä se Järventi on? Hetkinen. Eikö Järventi ole ihan ok prospekti? Järventiä siinä, RFA, 21-vuotias top 6 hyökkäjä. Mulla jäi melkein tämmönen solmimatta. Onneksi tää peli muistutti. Täällä on joku kangaskin. Täällähän on paljon muuten penssillä näitä Suomi-prospekteja. Top 6 pakki, mutta tehdään tollekin diili. En mä halua ilmaiseksi näistä luopua näistä prospekteista. Alin top 6 hyökkäjä, tehdään nyt tollekin diili. Pidetään vaan kaikki, meillä on niin vähän prospekteja penssillä, että pidetään vaan kaikki mahdollinen. Noniin, ja sit mennään free agencyin. Eli päivällä eteenpäin. Ketä täällä nyt on? Okei, no coach ei ole tyytyväinen vieläkään rooliin. Ei halua sitä AHL-päävalmentajaa, mutta tulee kuitenkin joukkueeseen. Hyvä coach. Mä luulen, että tää on win-win tilanne meillä molemmilla. Noniin. Solmitaan jatkosopimuksia. Saataisiko joku iso kiho täältä? Semmonen McTavishin rinnalle joku nuori herra. Niin kuin nostattaa tää joukkue kohti taivaista. Täällä on Artemi Panarin, Kempe. Täällä on Robertson. Mutta Robertson on RFA. Me ei saada Robertsonia. Paitsi jos me solmitaan RFA-tarjous sille. Mut onko se arvosta? Paljon me jouduttaisiin antaa? Seuraavien 4 vuoden ykköskierroksen varaukset. Joo, ei. Ei RFA pysty. Mutta Kempe hei vois olla. 29-vuotias. Edelleen ei sovi kyllä yhtään meidän aikajanaan. Siis ei sovi yhtään meidän aikajanaan. Se nyt on ihan fakta. Eikä mä voi antaa sille mitään lausekkeita. Mutta vittu sä pyydät paljon rahaa. Mitä ihmettä? 10 milliä 7 vuotta. Ei halua pelaa täällä näin. Hei, pitäisikö meidän soitella Kempelle, koska Kempe oli kiinnostavin. Täällä olisi Panarinkin, mutta Panarinkin on tosi vanha. Ei se... Siis, nyt kun mä rupean miettimään mun jengiä, mä katson tätä free agencyä, niin mä haluun mulla tulisi oikeasti mieli niin yrittää voittaa vielä. Koska mä näen sen mahdollisuutena, jos mä saan täältä jonkun tämmösen, mutta ehkä mä nyt... Kun Pencil pitää aloittaa sen rebuildin jossain vaiheessa, niin se nyt on pakko aloittaa. Täällä olisi kyllä Artemi Panarin. Mitä jos sä ilman lauseket tulisit 13 milliä Panarin ilman lauseketta? Se saattaisi hyväksyä tän. Se vois vuodeksi. Ainakin mä voisin vaan treidaa sen vekäsit, jos ei muuta. Mut Kempe olisi ehkä niinku... Kempe voisi olla tulevaisuudellekin tälle jengille. 29-vuotias. Sitten kun me ruvetaan voittaa, niin Kempe voisi olla vielä messissä. Tääkin, vitsi, joo mä tiedän rebuild. Joo, nyt pitää rebuildaa. Mä en saa jäädä koukkuun näihin. Ei saa jäädä. Mä soittelen Kempelle, hei. Kempe, hei. Juu. Ihan vaan mä tuun kyselee sulta. Mä tiedustelen, että sopimuksesi ehdoista. Mikä tilanne nyt? Sä olet 7 vuoden diili. Kyllä.
Okei, no 10 millin palkka on kyllä ihan käsittämätön, mutta jos me saadaan lauseke pois siitä. Tää neuvottelu meni nyt ihan. Okei, toi Kemppe on kyllä ihan pelle. Me ei, ei haluta tota. Mä otan Panarinin, jos se haluaisi tulla tänne. Täällä on Malkin kuitenkin sen kaveri tuolta, sieltä. Niin se voisi ehkä halua tulla tänne ja sitten me voidaan treidaa se vaan veke. Otetaan tosta noin. 12,5 milliä 1 vuosi. Se voisi ehkä hyväksyä. Se on meille hyvä tommonen treidassetti tuohon ehdottomasti. Ja Kyle Connorkin olisi. Siis vitsi. Connor olisi vielä pidemmäksi aikaa, huippu. Miksi Connor? Niin sekin voisi olla. Mä nyt katon mitä tapahtuu. Hetkinen. Kemppe haluaa keskustella. Oletko valmis jatkamaan sopimusta? Haluatko sä Kemppe pelaa täällä? Okei. Tää on uutta. Meidän on harkittava ehtoja uudelleen. Noniin hei, Kemppe. Puhelin käteen. Mä en hyväksy, mä en halua lauseketta, en missään nimessä. Suurena lupaukset. Ei koskaan vilttiketjus, tätähän se halus. Ei koskaan vilttiketjus, Kempe. Jos voisin taipuvaisen hyväksymään tarjouksessa ja sieltä se lauseke. Voimmeko keskustella siitä? Ai. On eri mieltä. Ei mitään chanssiä, Kemppe. Näillä mennään. Siis ei hyväksyttävä yleinen keskustelu. Hetkinen. Kempen kiinnostus nousi. Voinko mä peruuttaa sen? Tuolla Kempellä on enemmän vaihtoarvoa kuin Panarinilla, ihan varmasti, koska se on 5 vuotta nuorempi. Saanko mä peruuttaa sen Panarinin diilin jotenkin? Katsotaan, mitä tapahtuu. Hyväksyn tarjouksesi, sen rahapuoli askarrutti, mutta muut tarjouksesi osa-alueet ratkaisevat asian. Olen mukana. Noniin, hei. Kemppi on 7 vuotta messissä, mutta muistakaa, me voidaan kyllä vaihtaa se. Anteeksi? Saanko Panarin? Ei voi palkkakattoa näin molempiin. Mitä täällä tapahtuu? Hei, mitä nyt tapahtuu, hei? Meillä on molemmat hyväksy diilin. Ei kun Kemppe ei hyväksynyt. Kemppe ei näy täällä. Luinko mä väärin sen Kempe? Sanoks se, että se ei? Joo, Kempe ei tullut, okei. Mä en tiedä, lukiko se, että hyväksy vai ei hyväksy. No mut Panarin tuli anyway. Mut miltä meidän joukkue nyt näyttää? Hetkinen, jos me saadaan toi Panarin, niin meillähän on oikeasti aika hyvä jengi. Vitsi, kun meidän on pakko rebuildaa oikeasti jossain vaiheessa. Kattokaa tätä jengiä. Okei, mä tein nyt semmosen jutun. Mä haluan nähdä, miltä tää jengi näyttää paperille ennen kauden alkuun ja vähän noita jengin kemioita. Koska ei tällä hetkellä, jos mä yritän vaihtaa johonkin. Mä voin käydä katsoa, onko täällä ketään vaihdettavia pelaajia, mutta mä ehkä mieluummin haluaisin tehdä sen kauden alussa. Niin onko täällä ketään semmosia nuoria, kehen mä voisin iskeä kiinni just vaihtaa noita Pappa Panarinen ja Malkkinen ja kumppaneja vähän uuteen vereen. Semmoseen, tarvitaan se nuorennusleikkaus. Kun täällä penssillä voisi loputtomasti yrittää tälleen räkäisesti voittaa. On siinäkin hyvä uudelleenrakennus, Eki out. Ai Veikko, kiitos 2 eurosta. Mä innostuin tästä jengistä. Siis tää on ongelma Penssillä IRL. Kyle Dubaski IRL innostui Penssistä, että vielä voidaan voittaa ja sit se on pilannut koko rebuildin. Ja kellään ei ole mitään vaihtoarvoa. Herran jestas. Ei täällä oikein ole ketään semmosia nuoria, kehen vois iskeä kiinni. Kyllä mä tein nyt semmosen jutun. Vince Dunn 29. Mä simuloin siihen kauden alkuun. Mä katson miltä tää jengi näyttää paperilla, koska siis oikeesti siis toi näytti ihan käsittämättömän hyvältä jotenkin. Varsinkin jos noi papat ei niinku huononen overallis. Mut katsotaan, simuloidaan seuraavan kautta, koska me pystytään siinäkin vaihtamaan näitä pelaajia vielä. Ei me niinku menetetä arvoa siinä kuitenkaan. Vai papat uuteen veskariin, koska... Mut siis mulla on joka tapauksessa mä nyt sanon, että mä en tuu vaihtaa niinku tän vuoden varausvuoroa. Se on ihan selkeä. Eka vuoden mä vaihtin ne varausvuorot, nyt ei vaiheta. Nyt se rebuild lähtee ainakin jossain määrin niinku rakentumaan. Ehdottomasti. Nyt kyse vaan siitä, että yritetäänkö me oikeasti päästä playoffeihin, koska... Siis vitsi. Voisi olla yllättävänkin hyvä jengi. Myy Panarin. Niin no siis todennäköisesti mä tuun vaihtaa noin kaikki pikkeihin. Mut mä haluan nähdä tän jengi paperilla.
Kuka? Alexander Alyssev sai tarjouksen, joka... Joo, vastataan tarjouksen. Mä en voi mistään prospekteista nyt luopua. En missään nimessä. Rimpistä haluu kaikki. Onkohan mulla Rimpinen siellä vaihdettavissa pelaajissa? Saattaa olla. Jep, kaikki haluu Rimpisen. Ei taida muut jengit tietää, että se ei ole niin hyvä tässä pelissä, kun se on IRL. Haluaisin vaan muistuttaa, että Arttu Silovs on yhä rajoitettu vapaa pelaaja. No meillähän on sille diili. Tai se RFA-diili. Niin en mä nyt sitä lähde sitten enempää. Joo, Rimpinen halutaan. En mä nyt Rimpistä päästä veke täältä näin, että... Vai Panarin nuoreen mokkeen ja nuoreen laituriin. Se voisi olla. Mä en vaan tiedä, onko Panarilla tiedätkö vaihtoarvoa. Mä olisin halunnut sen Kempen enemmän. Sillä Kempellä olisi ollut enemmän annettavaa. Siis mä en tiedä, mitä toi Panari niinku tekee täällä. Mitä se tekee täällä jengissä? Se ei tee täällä yhtään mitään. Se on vaan niinku... Se tuli tänne pappoja sekaan. Ei tossa ollut mitään jiitä. Mut nyt voidaan lähteä niinku uudelleen rakentaa. Mut jos me katsotaan tätä jengiä siis paperilla, McRoarty on noussut 84. Tämähän on mun paras prospekti, 22-vuotias. Potentiaali top 6 hyökkääjä suuri. Ei tää voi olla. Siis kattokaa mun jengiä. Siis tämähän on ihan hyvä. Pakisto. Siis haloo nyt. Ihan oikeesti. Siis Rakel, Crosby, Panarin on +5. Oi, ei tää voi mennä tähän nyt. Ei tää voi mennä. Okei, McTavissin rooli. Mitä mä teen tälle jengille? Meillä ei ole veskari edes. Tää on siis ihan... Oi vitsi, tää penssi on perseestä tehdä. Siis tää on niin perseestä, kun tää on tämmöisessä ihme välitilassa. Lähtääkö kuitenkin voittaa? En tiedä. Mä haluaisin kyllä nuorentaa tätä. Siis okei, nyt mulla on idea. Pystyisikö mä niinku tehdä jonkun lennosta rebuildin nyt? Koska meillä on aika hyvä jengi. Eli niinku... Mä meinaan lennosta rebuildin sitä, että jos me pystyttäis niinku Panariniin ja Malkkiniin niinku näitä äijiä, jolla ei ole tätä lauseketta, niin vaihtaa niinku nuorempia äijiä, jotka pystyy silti niinku pärjäämään. Niin siinä voisi olla, että me ei niinku turhaan ennäs. Vitsi, on ikävä tilanne jotenkin. Sä ite laitat sen välitilan. Niin olla, no joo. Mut Penssi nyt oli muutenkin vitsi vaan, kyllä tää on ihan välitilasta jengi. Tää on totta. Mulla on niinku, tää on ehkä vähän erilainen tämmönen rakennus, mutta mulla on nyt 10 vuotta aikaa tän jengin kanssa, muistakaa se. Okei, sieltä on vaihtavia pelaajia. Osuuks täällä nyt joku? Ei meillä ole vieläkään veskari. Ihan turhaan mä lähden tuolla jengi. Ei me voiteta ilman veskaria. Siis toi on playoff-jengi kyllä. Toi on parempi jengi kuin meillä oli viime kaudella. Monahan, se on 31. Jos mä löytäisin tommosen Monahanin tyyppisen pelaajan, mutta jos niin joku haluaisi myydä niitä nuorempia pelaajia pois, niin siinä voisi olla Daugti. Ikävä tilanne, joten Skei olisi 89. Siis mulla tulisi mieli, siis jossain... Mä voisin yrittää niinku lähteä allin tällä jengillä taas jonkun tämän vuoden draftin kautta, mutta en mä niinku... Mun on pakko aloittaa se uudelleen rakennus. Se tuntuu taas jotenkin niin kiveä heitolta, jos mä nyt lähden lyömään taas päätä niinku seinään. Siis Volli voisi olla ihan hyvä veskari. Aloittava veskari olisi nuorempi. Joku tämmönen iso seteli. Iso seteli. Hei, täällä on hyvä. Oliver Kapanen. Top 6 hyökkääjä. Joo, otetaan täältä näin. Penssi on 20 kertaa paskempi. Eki sinne gameksi. Penssi on 20 kertaa paskempi. Kiitos Paavo 200 €. Hei, Paavo selkeästi tykkää, mitä mä teen tällä joukkueen kanssa. Noniin. Siis kattokaa Panarinin vaihtoarvoa. Kattokaa. Joo, Panarinista pitää päästä eroon. Miten tää on mahdollista? 34-vuotias. 1 vuosi diili ja sillä on noin iso vaihtoarvo. What? Heti levyyks toi äijä? Siis mitä? Joo, Kapanen niin ei. Mä voisin melkein ton Malkkininkin vaihtaa. Siis mitä? Okei, Mäntä. Nyt näitä vanhempia äijä levyyks. Ei se out. Carly Coyle ja Kapanen tilalle. Joo, Carly Coyle. Siitä niin Kapasee suoraan. 1-1. Coilella on vielä isompi vaihtoarvo. Eli Coilella on 1 vuosi jäljellä diiliä ja Kapanen. Nyt me saadaan just tämmösiä, tiiäksä. Saadaan näitä pappoi lyhyillä diilejä vaihdettua tämmöisiin potentiaalisiin. Antakaa mulle 2. 2 ja Kapanen Carly Coyle. Kato, itse asiassa vaihtoarvot on... Mä saisin vielä enemmänkin Coilesta. Coilellahan on aika hyviä arvoja. Annatte mulle 4 päälle. Kapanen 2 ja 4 Coyle. Loistavaa! Ja Toronto on silleen, että mitä te annatte mulle tämmösiä. Okei. No mut siis ei, mun mielestä toi oli ihan loistava diili meille. Okei, hyvä. Nyt rupee ole fiksu. Ja nyt siitä Panarinista... Hei, mä rupesin innostua. Mä luulin, että meidän pitäisi tehdä tästä vuodesta tai sit tulevasta ihan täys rebuild-vuosi, että me hävitään joka peli. Mutta meidän ei välttämättä tarvii edes tehdä sitä. Ehkä. Riippuen nyt, koska toi Panarinin vaihtoarvo oli jotenkin ihan järkyttävä. Vaikka se on 34-vuotias.
Ei täällä ollut muita. Jos mä laitan Panarinin tänne, että etsi kauppa, niin ketäs täällä olis? Kauppoja ei löytynyt. Kukaan ei halua muka Panarinia. Kun kun sillä on 1 vuoden diili, mä en nyt turhaan haluaisi lähteä niinku hakkaa sillä sitä päätä seinään, niin kuin mä sanoin. Ja meillä on meidän tämän vuoden varausvuorot. Meidän vaihtoarvo ei ole meidän ykkösvuoden vaihtovuorolla ei ole kauheasti arvoa. Eli tää peli luulee, että mä pärjään selkeästi. Ehdottomasti. Okei. Sun pitää rakentaa se kauppa. Joo, ei, johonkin toi Panarin pitää saada. Katsotaan, ketkä haluu Artemin Panarin. Katsotaan joukkoja, ketkä haluis sen. Sieltä löytyy esimerkiksi. Nyt pitää manuaalisesti katsoa. Eli esimerkiksi Carolina Hurricanes. Jos me saatais, tiedätkö, just joku Seth Jarvis. Siis ihan vaan joku Seth Jarvis. Siis suoraan 24-vuotias uudella korella lähetään Panariniin. Niin, kun mun mielestä Jarviksella pitäisi olla enemmän arvoa kuin Panarinilla. Se on eliittipelaaja vielä. Minkä takia vaihtoarvo on pienempi kuin Panarin? Ja Stankoven sama asia. Siis ihan käsittämätöntä. Mä sain siis Stankoveninkin Carolinasta. Siis ihan tykkitreidejä tommoset. Täällä olisi... Okei, no, Coloradolla ei ole kyllä ketään. Vai onko kun tämmönen iso seteli? Iso seteli! Täällä on se Robertsoni. Eki kai sä tajuut, että me halutaan tätä aktiivisella puolustuksella. Me halutaan tää tänään. No me halutaan tätä tänään. Kiitos Riku 6 eurosta. Iso kiitos. Ai puolustuksella. Teidän on hyökättävä, eikä vaan saatana odotettava. Milloin se on seuraava maali? Kyllä nyt ruvetaan hyökkäämään ja nyt mä rupean rakentamaan niinku nuorennusleikkauksella meille voittavaa joukkoa saman tien. Mähän innostuin tästä. Mä luulen, että me oltiin niinku oikeasti paljon huonommassa tilanteessa, missä me oltiin. Siis jos me Carolina ei ikin voittanut sitä Stanley Cupia. Täällä olisi... Siis Islandersilla olisi molemmat. Olisi Victor Eklundi ja Schäfferi. Tämähän oli ykköskierroksen varaus 25. Ihan minimaalisilla vaihtoarvoilla. Mitä mä... Ja minidiileillä vielä. Mä saisin molemmat Schäfer ja Eklundin tuolla Panarinilla. Siis ihan varmasti. Nyt siis tää Panarin oli ihan lottovoitto. Kuule, Lafanier olisi tuolla. Kyllä toi Islanders-kauppa nyt, toi kyllä sytytti. Mites Toronto? Auston Matthews ei taida ihan lähteä. Knaissi olisi Torontossa. Okei. Chatti. Kumpi? Panarin. Kokeileks mä vaihtaa Jarvikseen vai tai mä luulen, että Jarvis on parempi ehkä kuin Stanko. No itse asiassa ehkä oo. Kyllä, vaihdaanko mä Jarviksen Stankoveniin, tai Panarin Stankoveniin, vai vaihdaanko mä näihin Islandersin junnuihin, jolla on pieni diili, ja mä saisin niinku 2 vähän niinku yhden hiilen. Mä saisin Victor Eklund ja Schäferi varmaan molemmat tosta Panarinista. Se on jompikumpi. Islanders. Niin Islanders olisi niinku ihan hullu rebuild kyllä, koska 19-vuotiasta. Ja 83 overalli jo nyt. Joo. Jengi haluaa junnui sisään, just näin. Eli junnui sisään. Islanders on yli palkkakaton. Siis miten tää Panarin vaihtoarvo? Siis toi on aivan käsittämätön jotenkin. Eli Schäfer, Eklundi ja Panarinista Islanders on palkkakaton yli 10 miljoonalla. Tää on probleema. Ketä mä otan sieltä sitten takaisin? Bo Horvat. Barsal. Mitäs Barsali? Sillä on modified no move clause. Halusko se tulla tänne? Silloin olisi toi diilikin. Ei se halua tulla tänne. Okei, Pelekkikin olisi. Joo, ei me pystytä tekemään tätä. Me ei pystytä tekemään tätä Islandersin kanssa. Paitsi toisaalta, jos mä pidätän Panarinin palkkaa. Mä pystyn pidättämään tätä. Koska tällä on vain 1 vuoden diili. Se ei haittaa mua yhtään. Jep. Mä voin riiteenä puolet. Hyvä pointti. Mä voin ottaa sen Stanko. Juu, kyllä. Ehdottomasti. Onneksi tää Panarin tuli siis ihan oikeasti. Okei, mut nyt mä tarviin sit jonkun palkkakattoheiton tähän niinku messiin. Joku, jolla on pieni diili mielellään. Pago vaikka. Tiedätkö joku tämmönen ihan randomi? Meillä on kyllä hyökkäys ihan jees. Siis pakki voisi olla jopa niinku ihan jengin niinku menestyksen kannalta niin ihan hyvä. Romanovilla olisi ihan järkyttävän paska diili, en mä kyllä sitä halua. Shabanov. Katsotaan palkkakaton perusteella. Ne pitäisi olla jotain viite. Pelekki. Modified movilla. Lee. Onko Ryan O'Reilly? Pappa. Sillä olisi 1 vuosi jäljellä 4,5. Palkkakattoheitto tänne. Ja mä oon just menee palkkakaton yli.
Oisko vielä... Onpa muuten mielenkiintoinen treidi, tää on ihan outo treidi. Mä tarviin yhden pelaajan vielä täältä. Olisiko joku ihan niinku, tiiäksä, onks ketään ketä te haluatte? Vaikka tää Henrikseen tästä näin. Mä otan tän tästä. Se ei vaikuta palkkakattoon millään tavalla. Ota Druin lyhyt pahvi. No niin, no silläkin on joo, mutta en mä kahtanut 4 miljoonaa. Mä luulen, että mä haluun O'Reillyn mieluummin kuin ton Druinin. Se olisi hyvä semmonen sentteri tohon noin. Kyllä mä luulen, tiiäks, että me voidaan yrittää silti pärjää tällä kaudella nimittäin. Mä luulen, että toi O'Reilly voisi olla aika kiva. Aika kiva tohon noin. 35-vuotias. Me tarvitaan yksi semmonen, siis ihan vaan joku Miltsin, tiiäksä, heitto tänne. Mikä teillä on niinku... Joku Brandon saat, tiiäksä, silloin 2 vuotta jäljellä diili. Olisiko teillä tossa? David Perron. Noniin, siitä niin, 1 vuoden diili. Näin. Kokeillaan. Vaihtoarvo osuu aika lähelle. Mä en usko, että tää menee läpi. Scheiffer, Eklund, O'Reilly, Perron, Artemi Panarin. Ei todellakaan halua luo. No niin, mä ajattelinkin, että tää voisi olla... Musta tuntuu, että meidän pitää ehkä yhdestä prospektista. Mä en tiedä, saaks mä nää molemmat. Se olisi kyllä ihan sairasta. Mä voin kyllä heittää teille täks vuodeksi, tiedätkö, jonkun 3 tähän kylkeen. Ihan hyvin, jos toi niinku lohduttaa. Siis herran jestas. Nyt täytyy sanoa, että Artemi Panarinen vaihtoarvo niin oli kyllä ihan överi. Minkä ihmeen takia New York Islanders tekisi ikinä ton diilin? Niinku Islandersin GM sais monoa ton treidin jälkeen. Siis ihan käsittämätön. Mä sain 2 ihan ykkösprospektia 34-vuotiaaseen Artemi Panariniin. Mitä helvettiä? Siis ihan käsittämätön. Toi oli niinku mun GM-vuoden paras treidi. Mut niinku, joo. Tuntuu, että mä käytin vähän Islandersia tossa hyväkseen. Okei, eli miltä jengi nyt tällä hetkellä näyttää? Toi oli tosi hyvä. Sitten, tällä hetkellä joukkojen näyttää. Nyt tulee sitä Nyt tulee sitä nuorta äijää sisään. Eli mä saisin Eklundin. Crosbykin on täällä vielä heilumassa. Siis mitä me nyt tehdään tämän jengin kanssa? Pakistoonkin vielä. Carssonin Letangi. Mä saisin sen Letanginkin vaihdettiin. Nyt mikä tilanne jotenkin. Ihan niinku käsittämätön. Tomasino. Joo, kyllä nyt katsotaan vaan, että kaikki nämä nuoret pelaa. Ja sit katsotaan sen jälkeen, niinku, ketä me myydään. Kaikki vähänkään nuoret ja paremmat pelaajat, niin ehdottomasti. Mä luulen, että Manthey esimerkiksi lähtee pois. Otetaan täältä, onks Brasso, 28-vuotias. Oliver Kapanen, ehdottomasti aski. Ehdottomasti Oliver Kapanen aski. Reservihyökkäys. Se voi pelaa vaikka 4 sentteriä nyt ekan kauden. Ja sitten mä haluaisin, että Eklundi pelaisi 2. Ja mä heitän tämän Malkkinin vekeen. Malkkin, sun aika on tullut. Me sovittiin, että sä pääsit lähteen muualle, niin nyt se tapahtuu. Mason McTavish ykköskentän rooli. Jos mä pidän tän top 6, eli tässä on niinku hyvä määrä semmoista, että me voidaan, hyvä miksi semmoista, että me voidaan kuitenkin vähän pärjää, mutta sitten me nuorennetaan tätä jengiä. Tomasino. Ton O'Reillykin hetken ehkä voisi heittää pois, se rooli on tuolla Niin, O'Reillykin voisi pelaa tossa noin. Mut joo, nyt on Malkki. Pens legenda. Täällä se on kans näin. Nyt on aika tullut. Aika on tullut lähteä Pingvissistä. Mä halusin pakistoakin pikkasen nuorentaa. Jos mä saisin vähän noita Pähtiäsonia, Letangia, Carssonia kumppaneita vaihdettua nuorempaa, niin se olisi hyvä. Katsotaan mitä mä tiedän, että Malkkinille ei ole mitään kauhean ihmeellistä vaihtoarvoa, joo. Mutta me saadaan tästä niinku joku, tiedätkö, nuorempi äijä ihan varmasti nyt takaisin. Malkki Vulli. No toi ei itse asiassa ole huono. Malkki Veska. Joo, toi on itse asiassa aika hyvä visio. Malkki maalivahti. Katsotaan, ketkä haluu Malkkini. Eli Malkkiin otetaan tuolta. Onneksi mä en lähtenyt voittamaan niillä pappoilla. Se olisi ollut tosi huono idea. Mä luulen, että me oltais voitu päästä jollekin tokalle rundille, mutta olisiko se sitten ollut se arvosta? Ei se kyllä olisi ollut. Eli Carolina haluu Malkkininkin. Nämä on nämä samat jengit, jotka haluu. Täällä ei pitäisi olla veskareita täällä Carolinassa. Tai Coloradossa ei olekaan. Blackwood. Mä oon kakku tämmönen iso seteli. Iso seteli! Tarjoatko Rantaselle taas 15 miljoonaa ja sitten se pettää teidät kaikki? Ei, mitä, kyllähän me Rane otetaan jengi, jos se haluu tälle. Kiitos paljon Marsone 5 eurosta. Ei, Rane suorittaa, sen näki viime vuoden playoffeissa. Okei, Malkkini, mä nyt katon vaan veskareita tällä hetkellä. Vulli. Ne haluis olisiko mitään, hei? Toronto oikeasti. Koska Volli, ei se ole mikään niinku prospektiveska, mutta on se parempi veska kuin toi Gibson. Niin mitä jos te otatte, ne ylittää palkkakato?
Siis toi voisi olla ihan ok. Mä saisin tohon varmaan kylkeen vielä kato jotain. Niinku tiiäksä, pitäis mä otan joku masellin täältä? Ihan niinku tiiäksä, ihan pikkuheitto vaan. Maselli kylkeen. Maselli ja Vulli, Jevgeni Malkkini. Ei se kyllä mene, kattokaa. Vaihtoarvo on paljon enemmän Torontolla. Mutta tää on hyvä trade. Jos mä saisin tähän vielä... Haluatteko te veskari? Haluatteko te Gibsoni? Gibson on ihan perseestä. Mä olisin Gibsonista eroa. Te saatte tän Daiglen, aloittava MV prospekti. Mulla on toi Rimpinen tulossa sieltä. Niin. Malkin, Daigle, Vulli ja Maselli. Ei mene läpi. Okei. Tää on kyllä hyvä trade. Jos mä saan Masellin ja Vullin, niin mä voin... Mulla olisi ensi vuodelle vielä 3 kolmosta. Ja mitä? 4 nelosta. Mä annan 1 nelosen tähän kylkeen. Ei me, okei. Mä voin antaa sen 3. Se on jännä, miten Malkkinille ei ole yhtään vaihtoarvoa, mutta tuolla Panarinilla oli niin paljon. Mutta onhan Malkin 6 vuotta vanhempi. Okei, tarjoamisen arvo on liian pieni. Kyllä mä innostun tästä Masellista. Mä haluan saada tän traden läpi. Mä luulen, että mä saan kyllä tän traden läpi. Esim. Anthony Mantha. Se oli turha tässä jengissä. Joo, te saatte Manthan kanssa. Te menette vaan yli tästä palkkakatosta. Nyt se kun Torontolka ei palkkakattoa. Heitättekö te jonkun vielä? Mikäs teidän puolustustilanne? Hierotaanko jotain isoa diiliä? Onko teillä jotain nuorta semmoista? Ei teillä kyllä oo. Toronto on voitan nyt tilassa. Siellä on vanha pakisto. Täällä ei ole yhtään ketään tämmöstä, joka voisi olla tulevaisuuden. Okei, me ei saada pakkia Torontosta. Se on ihan fine. Otetaan sitten hyökkäjihän meillä oli 1 000 000. Onko se Eeli Tolvanen täällä? Mitä? Okei. Selkeä. Joku nuori. Kovani olisi. Kovanilla on ihan käsittämättömän pieni trade-value jotenkin tässä pelissä. Miten se voi ollakin noin pieni? Mä voin Malkkinistakin riiteinaa. Okei, 2 vuotta jäljellä, mutta mä voin vähän riiteinaa. Ei se nyt. Mä luulen, että jos mä riiteinaan, niin tää diili nimittäin saattaa mennä läpi. Noin. Malkin, Mantha, Volli ja Maselli. Ja nyt tuntuu, että mä annan vähän liikaa ehkä, koska Manthallakin on aika paljon tommoselle kilpailevalle jengille niin kuin Torontolle vaihtoarvoa, niin mä otan sieltä vaikka Montrealin 5 kylkeen. Mä heitän vielä 7 siihen. Mä yritän vähän lypsää Torontoa. Katsotaan meneekö läpi. Noniin, ja menee läpi. Loistavaa. Eli Volli, Maselli, 5, 7, Mantha ja Malkkini. Toi tuntuu win-win movilta molemmille. Torontolla on nyt iso chanssi. Todella paras jengi tosi paljon. Ne sai ton Malkkinin ja Mantha, ja mä sain vähän nuorennusta tähän näin. Nyt ruvetaan olemaan asia ytimessä. Vähän kokkaa täällä, hei. Iso hype päälle. Big boys need to be big boys. Is it time? Is it time? Is it time? Is it? It is. It is. Ja sitten, mä haluan 2 noista mun vanhoista pakeista vielä vaihdettua jotenkin nuorempaa. Eli esimerkiksi Christopher Letang. Onko täällä vaihtotarjouksia Letangista? Carsonilla on toi no move clause, niin katsotaan. Täällä on Donato Ben. Mielenkiintoisia diilejä. Burakovski, Teuvo Teräväinen. Vähän liian vanhaa äijää. Joo, en mä niinku tämmösiä diilejä ehkä haku. Mä nimenomaan hakisin semmoista, että Letang johonkin nuorempaan pakkiin esimerkiksi. Niin se voisi olla. Mä luulen, että Crosby... Pitääkö meidän Crosby? Tää Crosby, haluutteks te... Silläkin oli vielä vaihtoarvoa. Mä käyn kysy. Sillä sitä Crosby, mulla vähän tekis mieli pitää se Crosby tässä jengissä vielä, mutta mä käyn kysy. Crosby saat ite päättää. Lausekkeen vaihteet. Haluuks sä ite mennä jokin muualle? Tää on sun päätös. Ei mua oikein haittaa nyt, mitä sä haluat. Sä oot tää jengin legenda, niin saat ite päättää. Onko olemassa jotakin muuta joukkoja, joita haluaisit olla vaihdettu? Just näin. Mä heitän pallon nyt sinne. Joo, kyllä. Crosby. Kyllä. Crosby haluu pois. Meidän pitää Crosbyn toivetta kunnioittaa. Ei se auta. Crosby ansaitsee voittaa. Se ei... Kyllä, just näin. Ja sit katsotaan lausekkeen vaihtoehto Erik Karlsson. Entä lausekkeeni? Kysytään samaa Karlssonilta. Pellee. Siis miten voi olla, että Crosby suostuu lähteä, mut Karlsson on silleen, että mä haluun rahat himaa. Että mä... Helvetti. Jos sä saat potkut. Ärsyttävä toi Erik Karlsson. Okei, no, mut sit lähdetään hieroon movie. Katsotaan Crosbyn toi no move toi lista, että onks joku. Kauppoja ei löydy. Miltä toi Crosbyn lista näyttää? Ketä siellä, mitä jengejä siellä on? Siellä on
tasan yksi joukkue, joka on New York Rangers. Minkä takia Crosby se Rangers? Mielenkiintoista. Eli Crosby haluaa vaan yhteen jengiin. Otetaan Crosby tosta noin. Joo, ei me... Siis odota nyt. New York Rangers, tänne näin. Haluuks Rangers Crosby? Lähetään tsekkaan. Ne haluu Crosby. Okei, tää on joku neuvoteltu juttu nyt. No saat mennä New Yorkiin. Wayne Gretzkyhän meni sinne kanssa. Ketäs mä saisin? Mä saisin tiiäks joku Lafreniere. Joo, eiköhän toi oo aika win-win. Kuitenkin siis... Rangersilla on tämmönen aika vanha kore, joka yrittää voittaa. Ne haluu Crosbyn siihen. Niillä ei oo Panarini enää, mutta ne näköjään silti yrittää voittaa. Ja te heitätte mulle messiin ton Lafreniere. Eikö niin? Ja haluatteko te Letangin kylkeen? Kato, Crosby ja Letang lähtee pakettiratkaisun tonne Rangersiin. Mä jopa vähän dikkaan tästä. Sitten tosta tulee tommonen kaveri. Siis Crosby, Letangi, Rangersiin, mä saan Lafreniere, elittipotentiaali. Aika iso diili, mutta 24-vuotias. Ja sitten mä saisin Snyderi, 24-vuotias. Siis vaan niinku mä saisin nuorempaa äijää Letangia Crosbyn tilalle. Tää tuntuu aika hyvältä diililtä. Ja edelleen, siis Letangilla ja Crosbylla on enemmän vaihtoarvoa tällä hetkellä, vaikka ne onkin vaikka kuinka vanhoja. Niin mä saan täältä muuten Rangersista vielä. Siis pitäisikö lähteä kalastelemaan Teemulle? Ne yrittää voittaa tänä vuonna, niin ykkösrundin pikki. Lafreniere, Snyder, Rangers. Snyder, Rangersin ykkönen, Crosby ja Letangin. Kyllä, tähän kohtaan tarvisi joku Sidney Crosby tribuuti. Nyt on aikakausi ohi. Sinne meni Sidney Crosby ja Christopher Letang. Sinne meni Evgeni Malkin. Sinne meni kaikki. Tää joukko on nyt ihan uusi. Paska vastine. Mun mielestä oli ihan loistava vastine. Mitä enempää sä voit toivoa 40-vuotias Sidney Crosbysta, kuin mitä mä sain. Mun mielestä mä teen niinku todella hyviä moveja tällä hetkellä. Siis me tehdään joukkuetta, joka on nuori, kehittyvä. Just näin. Me mennään oikeaan suuntaan tämän jengin kanssa nyt. Me saatiin nuorta äijää sisään. Carson, meidän pakisto on vielä vähän outo. Toi Erik Carson on kyllä... Mitä se piti? Joo, Mattias on Olesiak, me voitais miettiä. Mä melkein voisin tällä joukkueella lähteä simuloimaan ja katsoa vähän, mitä me pärjätään. Musta tuntuu, että mä oon nyt tehnyt niinku tarvittavia moveja tähän näin. Mä vielä halusin pakistoa vähän nuorennusta. Hyökkäys näyttää jo oikeasti aika hyvältä. Ja joo, Gibsonista pitää päästä pois. Juuri näin. Olisiko Scheiffer kokoonpano? Joo. Ai niin, totta. Kyllä. Se ei ollut kokoonpanossa ehdottomasti. Otetaan täältä etsi kauppa. Nyt se Gibson. Kuka haluu Gibsonin, niin se lähtee vaan niinku ihan mitä vaan. Florida haluu 3 ja 4. Haluuks... No pitäisikö se heittää Florida? Ei se kuitenkaan. Vaikka se pelaa samaa konferenssia meidän kanssa, niin kuin pelaa Rangersikin, mutta... Mä en usko, että silloin niin meidän Cup Windowin aikana niin Crosby ja Letang tulee häiritsemään meitä Rangersissa yhtään, vaikka ne pelaakin samaa divaria. Ja sitten Floridasta niin toi Gibsoni nyt on ihan sama. Se on vaan hyvä, jos on kaverilla maalissa. Yes. Mutta Crosby. On surullista. Mitä helvettiä? Jotkut ei tykkää. Kyllä mä sain kommentteja viime jaksossa, että et sä voi heittää sitä Crosbya pois, mutta mä oon tehnyt sen. Tää on uudelleen rakennus nyt. Nyt se lähtee. Tästä se lähtee. Se piti nyt tapahtua jossain vaiheessa. Ja nyt se tapahtuu. Crosbyn aika on tullut. Mä annoin Crosbylle sen pallon. Mä sanoin, onks jotain muuta seuraa. Se halusi Rangersiin. Mä heitin Letangin sen kaveriksi sinne. Ja kaikki hyvin. Loppui hyvin, kaikki hyvin. Tää oli selkeä. Scheiffer NRI. Joo, Scheiffer pitää saada tänne. Kyllä. Hetkinen, eli... Joo, se ei ole kokoonpanossa. Sille pitää antaa vielä muuten paljon rooliikin. Hei, miten tää Erik Carson nyt? Sä oot ihan blokkaamassa tätä jengiä täällä. Iso seteli. Noniin. Eli Äijä vaihto pingviinit kunnon sarvikuonolaumaan. Mitä toi meillä? Kiitos Paavo 2 eurosta. Nyt oli vähän hämärä. Otetaan Carsoni. Siis mikä tää juttu nyt on? Mikä tää juttu on olevina? Siis pystyykö tässä pelasta vasenta puolta, että mä saan ton Scheifferin tonne oikealle? Eikö Scheiffer oo? Pelipaikka. Vasen pakki. Ei siis tää... Vittu mikä riekale toi äijä on. Siis ihan käsittämätön riekale. Joo, Panarin oli lottovoitto. Mä en tiedä mitä niinku New York Islanders rehellisesti ajatteli tolla.
Mutta näillä mennään. Schiffer täältä näin. Kuinka tää Pickering on muuten? Katsotaan. 22. Vitsi, tääkin olisi kova tonne NRiin. Hallekre. Mulla tulisi mieli kaikki nämä nuoret heittää tonne. Joo, Pickering ehdottomasti kanssa. Eli vanhat VG, vanhat papat VG. Onks Aho? Aho on 30. Mitä sä teet täällä? Siis ihan turha kaveri. Tonne noin. Sitten Braso AHL, Dumpa pois. Dumpalle ei tehdä mitään. Hainen ei mahu kokoonpanoa. Perron pois. Siis joo, ja nuorta äijää nyt kehii. Ja mä luulen, että tää nuori jengi voi yllättää. Ei me nyt tule mihinkään playoffeihin pääsee varmaan, mutta me tullaan olla kilpailullinen. Sillä, että kannattaa tulla hallille kuitenkin faneja. Iso seteli. Hommaa Anje Sorum. Homma Unger Sörym. Kiitos rahtari 2 eurosta. Vai että Unger Sörym? No olis kyllä kova. Kova hankinta jengi. Hutti-legenda. Koivunenkin voisi olla itse asiassa tonne 4. No katsotaan miltä toi NHL-jengi näyttää, niin katsotaan sitten sen jälkeen. Eli ensinnäkin mulla jäi jotain ylimääräisiä pelaajia, mä vaihan ne nyt heti pois. Ei tarvi sit niitä miettiä. Unger Sörym. Carson Alasni oppii ole. Onko? Et voi heittää Crosby pois. Se meni jo. Mä tein sen. Tää on uusi Penguins nyt. Tää on Tammenpään Penguins. Tää ei oo mikään vanha Penguins. Ei sillä rungolla voinut voittaa enää, niin jotain piti tapahtua nyt. Mä olisin hyväksynyt, jos Crosby olisi ollut uransa loppuun Penguinsissa. Mä olisin, mutta mä hyväksyn kanssa sen, että se olisi meidän Rangers. Näin on asiat. Eli Dumba, katsotaan tästä näin. Me saatais 4 ja 5 Dumpasta, 3 ja 4 itse asiassa jopa. Bertutsi. Oho. Ja Oilers antaa 2 Bertutsista. Täällä on Hämeenaho, hetkinen Kumpulainen. Hämeenaho kuulostaa mielenkiintoiselta. Katsotaan. Miltäs Hämeenahon lappu näyttää tässä? Top 6 hyökkääjä, 21-vuotias. Ja 76 jo. No joo, kyllähän menee ihan eniten. Me otetaan Hämeenaho tosta noin. Loistavaa. Siinä on hyvää. Saadaan hyvää lisää suomalaisverta tähän näin. Ihan uudenlainen Penguins. New beginning niin sanotusti. Sitten meillä oli muutama vielä. Eli mä en tiedä pidänkö mä tää Ouraa. Eli kai mä nyt pidän sen tossa. Vai pidänkö? Katsotaan mitä jengi antaisi tosta Ourailista. Kuka ei anna mitään. Mä kyllä, tiedätkö vähän kokemusta, vähän tommoista voittamisen kulttuuria tähän jengiin, niin mä kyllä dikkaan vähän tosta toi. Siis jakso on mennyt jo 50 minuuttia ja me ei olla edes aloitettu kautta. Kyllä meidän pitää aloittaa tää kausi nyt. Saadaan koko kausi vedettyä tähän jaksoon. Mulla on tänään aikaa vaan livettää 2 tuntia. Mulla on lapsenhoitonakki tässä 5, niin siihen asti pystytään livettämään. Eli päästään vetämään toi kausi. Eli Hainen tästä näin edelleen. Joku 4, joo ihan 3 Karolainasta sinne vaan. Ines siiviin vaan. No ja me ollaan niinku nyt stäkätty näitä drafteja. Unger Sörym. No te nyt niin paljon puhutte Unger Sörmistä, niin käydään katsomassa. Kyllä mä sytyn. Oli viime vuoden, jos Hutti seurasitte, niin mun paras pelaaja. Ottaa tämmönen iso seteli. Iso seteli. En haluaisi olla yli 30-vuotiaana Ekin jengissä ilosta itkevä hymiö ei tietäisi koskaan milloin tulee kenkää. Ei, no just näin. Se täytyy tuli 30, niin mä tuun officeen ja... Sä saat pois. Ei tää sen kummempaa. Siis tää on nuorten miesten laji, hei. Laji kehittyy koko aika, ei vanhukset, niin... ei riitä. Hei, missä se Ungersörm on? Menikö mulla ohi? Kiitos paljon 5 eurosta. Miksi mä kutsun sua? Sulla on tämmönen viiva. Nabokovi, kiitos 5 eurosta. Nabokov oli kyllä sytyttävä aikoina. Otetaan Siis ei näy Ungersörmiä. Ei ole Ungersörm. Ei näy missään. Ei oo. No ei sit hei. Se on jossain muualla. Mäkin on jääkiekon Leonardo DiCaprio. Mitä helvettiä. Kasurinen. No toi oli aika nuorta vaan keinon. Okei. Oi, lähtee ihan lapasesta. Kyllä sä oot melkoinen sonni. Okei. Joo, mennään tähän näin. Mielipidetten kauden Jyppi. No Jyppihän on ihan foorumissa. Otetaan suositellut ketjut. Oudali, Rust, Eklundi, McTavish, Rakel, Lafreniere. Nuori jengi. McRoarty menee kyllä 2. Mä haluan, että se pelaa tossa 2. Ottaa tämmönen iso seteli. Iso seteli. Vauhtia etänä. Me ei olla kattomassa vaan kauppaa. Just näin, Paavo. Kiitos paljon.
eurosta. Joo, nyt pitää nopeuttaa, sori, nyt on kestänyt paljon. Mutta on ollut paljon moveja, paljon mielenkiintoisia moveja, teidän pitää myöntää. Eli Pickering, hyvä tänne kolmospari kehittymään, Olesiak, annetaan nyt vanhan papa olla tuossa noin kolmosparissa. Scheiffer, Snyder, loistava. Mä voisin melkein Scheifferin laittaa Carsonin viereen ja kehittyy vielä enemmän. Se voi kyllä kehittyä tuossa kakkosessa vielä paremmin. Mennään tällä. Annetaan Ekille se ykkösrundi. No kyllä sä nyt kakkospariin meet. Voinko mä heittää Scheifferia kyllä Carsonin kanssa? En mä tiedä voiks mä. Kakku tämmönen Kai mä voin. iso seteli. Oppii miten ei pelata. Joo, ja sit mennään kauteen. Kato pelaajahausta Anje Sorum. Ynger Sörym. Pelaajahausta. Voin siikata ihan kohta. Novakki Perroni. Mä ehkä mieluummin pidän ne Suomi-prospektit AHL. Ne saa enemmän roolia kuin täällä neloskentässä. Niin mä annan Novakin ja ton Perronin niin kitut täällä nelosessa. Tää on ihan hyvä. Jes, ja nyt mennään kauden alkuun sitten. Työtä. Pelaajahaku. Mä voin katsoa se Ungerin. Mä en nyt tiedä, onko se täällä. Hetkinen. Mäkennä. Unger. Tosta noin. Jes. En mä tiedä mikä se oli. Oliko se Felix? Felix Unger Sörym, eikö? Tähän näin Unger. Kato, ei se ottais pelissä. Minkäs teet? On se Utah Mammoth. Se on Utahiin mennyt. No mä käyn nopea hakea se top 6 potentiaali. Kyllä me tarvitaan tommonen äijä tänne. Mulla oli tuolla pari ekstra, katon nelosen äijän, niin sieltä vois saada ihan hyvin. Eli täältä Järventie, Brunikke. Tiedätkö se just joku tämmönen Aho, ihan turha, Aho tohon noin. Aho Unger Sörmi. Sitten mä heitän joku huonomman prospektin, niin mä saan ton Ungerin tosta ihan kevyesti. Hämeenaho oli kyllä hyvä haku. Vaikka tää Sonnon tai Brunekkia, top 4 pakki. Mulla on näitä paljon näitä top 6 hyökkää ja tosta tulee yksi lisää. Niin Aho ja Sonnon Unger Sörmi, just näin. Se ei ollut sen kummempaa. Sitten vaan rosterit kondikseen. Meidän AHL-joukko näyttää itse asiassa aika hyvältä. Mä luulen, että meidän AHL-jengillä voisi olla jopa hyvä chanssi siis pärjätä tänä vuonna. Täällä on paljon nuorta suomalaista, toivottavasti kehittyvää äijää. Ja kattokaa nyt Unger Sörym, Hämeenaho, Koivunen. Siis onpa sytyttävä ketju. Mä laitan tän ykköseen. Oho! Tässä on meillä NR-ketju muuten ensi vuonna. Noin. Upea nähdä. Pakisto. Siis meidän AHL-jengi menee pitkälle tänä vuonna. Ja täältä näytti tosiaan nyt NHL-jengi ennen kauden alkua. Crosby, Malkin, kaikki on historiaa. McTavish, Lafreniere, McRoarty, Eklund. Nuorta äijää tilalla. Pari kokenut äijää, Rakkel, Rusti, O'Reilly. Opettaa jengin tavoille. Ja. Hyvä miksi tämmöistä niinku kokemusta, mutta samalla nuoruutta ja vollimaalis. Mä luulen, että me voidaan Blomqvistin kanssa, me voidaan päästä pudotuspeleihin. Siis se on ihan realistinen, se on erittäin realistinen tavoite tälle joukkueelle. Mutta lähdetään simuloimaan ja katsotaan, miten menee. Dan Muse. Kauden tavoite, katsotaan mitä coachi haluaa. Meillä on vielä paljon työtä tehtävänä, kun olemme kilpailukykyisiä. Kyllä, hyväksy. Yes, tää on hyvä. Ei meidän tarvitse päästä playoffeihin. Meillä on Rangersin ja meidän ensimmäisen rundin varaukset seuraavalle vuodelle. Ja meidän rebuild on lähtenyt niinku loistavasti. Silleen, että me ollaan saatu vielä hyvää äijää niinku tilalle nimenomaan. Juuri näin. Paljon tulee nyt kauppaa. Hei, en mä nyt mitään ristolaista halua. Tietääkö tää peli, että me ollaan nyt rebuild-tilassa? Eli mennään vaikka tosta eka pari kuukautta ja mä en nyt tiedä yhtään mitä odottaa. Me voidaan olla liiga hännillä tässä parin kuukauden päästä. Me voidaan taistella playoff-paikasta. Se on varmaan jompikumpi. Nyt lähdetään selvittää sitten. Nämä harjoituspelejä vielä nämä siniset, niin näissä nyt ei ole mitään merkitystä. Mutta antaa nääkin nyt vähän kuvaa, että miten tää jengi sitten pärjää. Kato sun nukko. Joo, katsotaan miten Tammenpää pärjää tossa myöhemmin. Me voitettiin reenikaudella vaan, 2 peliä. No, katsotaan kauden eka peli Anaheimia vastaan. Ja sieltä voitto. Tätä mä just meinaan, me voidaan yllättää tällä kaudella. Meillä on niinku semmonen kilpailukykyinen nuori joukkue. Ei mua haittais päästä pudotuspeleihin. Se olisi yllätys, mutta se toi hyvää niinku moraalibuuttia. Varmaan niinku me kehittäis meidän pelaajia, niinku monia. Ja siis me ollaan aloitettu kausi 3 voitolla. Come on, 4 voittoa putkeen. Anteeksi? Okei, 5 ja 1 startti. Me johdetaan Metropolitan divisioonaa. Siis voiko tää vaan olla tämmönen alku, tiedätkö nuoret pelaajat ilman Crosby alkuhypä niinku hirveä näytön halu nyt pelaajilla? Voiko tää jatkuu? Nyt on tullut vähän enemmän häviöitä. Lähdetään pikkuhiljaa. Kato kapteeni. Totta, mä en kattonut mun kapteenistoa. Hyvä pointti.
Sitten kun mä lopetan simulaation, niin mä katon, koska tää näyttää itse asiassa aika hyvältä. Onko jopa Erik Karlsson kapteenina? Siis 10, 3 ja 2. Okei, otiks loukit pois? Joo, mulla on runkosarjassa aina loukit pois päältä ja playoffeissa on päällä. Saadaan nämä runkosarjat nopeammin läpi, ei tarvitse koko ajan muokkaa kenttiä. Mutta aika hyvä tämmönen eka kuukausi kyllä Islanders sieltä. Nyt rupes tulee niitä häviöitä, 4 ottelu häviöputkeen. En mä kyllä oleta tämmönen voittaminen. Me voitettiin Rangersi, missä on Crosby ja Letangi, mielenkiintoista. Joo, en mä noit tunnui vaan ihan. Joulukuussa ollaan jo 12, 7 ja 3. Mä jatkan simulointia, koska tällä hetkellä näyttää, että mitä tätä turhaa stoppaamaan. Jälleen kerran ne 3 ottelun voittoputki sieltä Toron... Mikä tää jengi on ajat? 16, 8 ja 3 ja me johdetaan metroa. Käsittämätöntä. Me ollaan Islanders voitettu pari kertaa. Niillä on ollut varmaan Panarin trade ihan farssi tällä hetkellä. Carolinasta voitto. Siis... Okei, nyt on pakko ottaa kyllä paussi. Mennään tuon 2027 alkuun ja katsotaan vähän mikä tilanne. Tosta vielä toi San Jose-peli. Ihan käsittämätöntä. San Jose, no siitä tuli häviö, 3 häviöä putkea, mutta me ollaan metron toisena tällä hetkellä. Kuka teistä olisi oottanut tämmöstä, kun lähdettiin simuloimaan? Siis en minä. Eli nyt mennään kattoo sitten, tosta oikealta nähdään aika hyvin. Meidän tehtyjen maalin keskiarvo liigan 6, päästettyjen maalien liigan 19, mutta YV ja AV molemmat top 10. Hyvän näköistä tekemistä. Sitten joukkueen parhaat pistemiehet. Ei ole kukaan tehnyt niinku semmosia jättitehoja, mutta McRoartti 30 pistettä. Tää on niinku tasaiselta rintamalta. Tosi moni pelaaja melkein piste per peli. Me ollaan joukkue! Hei! Me ollaan joukkue! Kaikkeen mäkin olen nähnyt. En mä tämmöstä laumaa kyllä on. Mut niinku kuitenkin... En mä vieläkään usko, että mestaruus tulee tällä tavalla. Joo, ei mestaruus tällä tavalla tuu, mutta tää on hyvä tämmönen... On hyvä. Mä tykkään, että me ollaan sieltä niinku kilpailukykyisiä ja tää kehittää näitä nuoria pelaajia, kun nää pelaa näin hyvin. Eli esimerkiksi justiin... siis tää McRoartti loistava esimerkki. Melkein piste per peli. Se on 22-vuotias ja jo nyt 83 overall. Musta tuntuu, että toi voi kehittyä siis ihan sikana. Ja Volli on ollut aivan loistava tuolla pöntössä. EK +3. Onko EK? Onko EK? Muista kattoa kapteenit hymiö. Joo, mä katon kapteenit. Katsotaan ketä siellä on. Kuka on ottanut. Mason McTavish varakapu. Mä tykkään tosta. Erik Karlsson. Joo, tää on hyvä. Meillä ei ole kapteeni ollenkaan. Eihän Crosbylta voida suoraan antaa seuraavalle ajalle varakapu. Meillä on Carlssonilla, Olesiakilla ja McTavishilla varakapu. Meillä on hyvät kaput. Carlsson nyt on vähän turha, mutta jos se auttaa jengi voittaa tällä hetkellä, pelannut ihan hyvää kautta. Annetaan olla. Annetaan olla. Kiitos King 2 eurosta. Siis trade deadline, mä sanon suoraan, että en mä nyt lähde niinku yrittää parantaa tätä jengiä millään tavalla. Ehkä, no, vitsi. Pitäis toi trade deadline tuolla? Pitäisikö me yrittää rakentaa tuohon ympärille jotain? Vai mennäänkö me tällä? Nuoret äijät dominoi, niin ehkä mä en nyt niinku enempää sitten. Mennään niinku tähän vaikka. Mennään kuukausi eteenpäin ja katsotaan mikä tilanne tällä. Älä nyt tee yhtään mitään. Niin, ei varmaan nyt niinku kannatakaan. Ja tässä on tämmönen hyvä buuki päällä, mitä mä en oikein halua rikkoa. Että jos jengi pärjää, niin sit jengi pärjää. En mä haluis niinku turhaa sekoittaa tätä. Nyt tulee häviöitä. Kato nyt, ettei peli jäädy. Joo, se on muuten. Viimeksi jääty tähän. Nyt me ollaan muuten hävitty 5 peliä putkeen. Ja me ollaan just nyt playoff-paikka. Joo, nyt rupesi tulee niitä häviöitä. Okei. Oltiinko me vaan alkukauden komeetta? Me ollaan voitettu tammikuussa yhtään peliä. Mitä? Häviöitä tulee joka paikasta. What? Anteeksi? Kattokaa nyt. Me oltiin meidän divisionan toisena ja ihan yhtäkkiä me hävitään joka matsi ja me ollaan enää playoff-paikalla. Me oltiin alkukauden ihme. No mä mietinkin, että kyllä mä nyt ajattelin, että playoff-paikka voi olla mahdollista, mutta en mä nyt kyllä tämmöistä kuukautta ottanut. Mitäs täällä? Me ollaan voitettu siis 2 peliä tässä kuukaudessa. Sieltä tuli. Me ollaan yhtäkkiä metron 7. No kattokaa tonne oikealle. Siellä Hurricanes vaan meidän alapuolella. Me ollaan playoff-paikasta 6 pistettä. Joo, no meillä on meidän ykköset. Meillä on ykköskerroksen varaukset, ei tässä mitään. Joo, trade deadline tulos tuolla. Nyt pitää muuten tallentaa tähän, koska kaikki tietää, mitä viimeksi tapahtui, kun mentiin trade deadlineille, niin ettei vaan kanssa samoin.
Tosta me otetaan tallennuspohjaa ja Lafreniere on vieläkin mun paras pistemies. Volli on vähän huonontanut. Kyllä se tosta kääntyy. Joo, en tiedä. Skippaa se bugaa vieläkin. Okei, no käydäänkö kokeilemaan? En mä tiedä. Mulla nyt on tallennus tossa ainakin. Ryan Getzlaff ykkösen, hetkinen. Okei, trade deadline, mennään kattoo. Eli Chicago, voitto. Jos trade deadlineilla... No joo, katsotaan miten menee. En mä nyt nuolaisen niin tipahtaa. Mä voisin ehkä miettiä, jos mä jotain movia tekisin. Nyt me ruvetaan voittaa taas. Tää on ihan erikoinen joukko. Taas on niinku tämmösiä hotstreakkejä välillä ja sitten tää hävii 2 viikkoa putkeen. Niin kuin tapahtui tuossa tammikuussa. Siis ilman huonoa putkea, niin me oltais niinku ihan metron kärjessä. Me ollaan 5 pistettä playoffeista. Joo, mutta meillä on tulos varausvuorot. Monessa muuten Rangersi on. Nähtiinkö me se tosta noin? Se voisi olla ihan kiva nähdä. Sieltä tulee viimeiset pelit ennen deadlinea. Katsotaan vähän, missä mennään. Siellä on... Ei, me oltiin 3 pistettä playoffeista. Mä oon nyt tässä seurannut koko aika. Nyt tulee voittoja taas ja Rangers ennen me voitettiin sekin. Trade deadline. Täällä olisi Bobrovski. Niin. Siis jos me haluttais joku veskarikaude tai niinku loppukaudeksi, eihän sillä... Mitä me nyt halutaan tehdä? Chatti, mennäänkö tällä vai yritäks mä jotenkin parata tätä jengiä tuohon playoff-puskuun vai mennäänkö vaan tällä? Tää on kyllä ihan ok tää jengi. Ja tosiaan se on win-win. Päästään playoffeihin, meidän nuoret pelaat kehittyy paremmin, jos me ei päästä, me saadaan korkeampi pikki. Eli ei se nyt silleen haittaa. Sieltä tulee. Mennään tällä. Joo, ei vanhoi. Bobby mä mietin vähän, että se voisi kuoreksi olla. Tempe! Kiitos eurosta. Iso euroseteli, kamo. Päätyin tällä, joo. Mikke. No mut Mikke on vanhus. Me just, ei oo... Niin kuin on tullut selväksi, yli 30-vuotiailla ei ole mitään asiaa organisaatioon. Näin se menee. Wallstead. Wallstead on mielenkiintoinen. Hetkinen, eli joo. Minnestä haluaa luopua Wallsteadista, jolla on pieni huippupotentiaali, pelannut huonon kauden. Mut siinä olisi huippuveskari, 85 overall. Se voisi kehittyä kyllä aika hyväksi. Mitäs siis Vullihan on pelannut meillä loistavasti. Vulli on pelannut meillä siis aivan loistavasti. Iso seteli. Paavo, iso seteli. Bobby on iso V. Bobby on iso V. En mä kyllä jos mä jonkun veska otan, niin se on Wallstead. Kysymys kuuluu. Siis jos mä johonkin se vaihan, niin se on toi Vulli, eikö niin? Siis vaihaanko mä Vullin, joka ei tule kehittyä tästä 85, se on jo 28. Tää on niinku se, missä Vulli on. Mut se pelaa hyvin. 92%. Vullin takia me ollaan playoff-reisissä tällä hetkellä. Et luovutaanko mä vähän niinku sen playoff-paikan suhteen ja otan vaan ton Wallsteadin sisään. Se on vähän niinku, tiiäksä, semmonen... Se olisi enemmän semmonen tulevaisuuden mietintä sit siinä vaiheessa. Et vaiha. Te haluatte nähdä poffit. Tää on mielenkiintoinen. Et ota sisään. Mut milloin muuten me saadaan huippupotentiaali veskari mahdollisuus tähän joukkueeseen? Wallstead oli meillä, sehän oli meillä Montreal Franchises viime vuonna. Älä vaiha. Mielenkiintoista. Nyt älä vaiha vaihteluun viime pelistä. No mut siis... Me tarvitaan se veskari. Kun meillä ei tulevaisuudelle osta veskaria. Vulli on nyt tässä. Vulli Wallstead, 1-1. Ei varaa meidän läpi, mutta katsotaan. Mä teen nyt tän päätöksen. Vulli Wallstead. Mä tiedän, että meidän jengi menee kyllä ihan sekaisin tästä, kun Vulli on ollut niin hullu tällä kaudella. Se on ollut niin hullu tällä kaudella, mutta me saatais tosta tulevaisuuden veskari niinku todella halvalla. Ei me saada huippuveskari, potentiaalin veskari noin halvalla, niin ei semmonen olisi mahdollista. Noin. Vulli ja 4, siis tulevaisuuden huippuveskari. Eikä sen tarvii olla välttämättä se meidän ykkösveskari sit, kun me lähdetään voittaa mestaruuksia, mutta ainakin meillä on niinku potentiaalinen äijä nyt. Alright. Se oli ihan hyvä. Nyt katsotaan lagaako tähän trade deadlinein jälkeen niinku joskus.
Ei lagannut. Noniin, jes, loistavaa. Mä rämpötin L3, koska mulle neuvottiin viimeksi, että paina L3 tossa trade deadlinein jälkeen, niin se ei niinku jäätyisi. Kai se sit toimi. Oho. Ei mun pitänyt lausekkeesta lopua. Mut joo, sinne meni Nyt vähän. Joo, toi jääty taas, niin mä painoin L3, niin sit se meni. Okei, tol pääsee. Jos teillä jäätyy toi peli, niin L3 ja sit heti takas. Joo, niin nyt pääsee eteenpäin. No niin, okei. Toi on hyvä tietää. Vull on parempi. No siis Vull on tällä hetkellä parempi. Mut ei meillä ole idea voittaa Stanley Cupia tänä vuonna. Siis ei oo. Löytyykö koko lätkän kontaktilaji? Ei löydy, mutta täällä on kyllä kaikkea muuta mahdollista. Mitäs me laitetaan täältä? Laitetaan vaikka Mä oon niin huono luisteleva ja vielä huonompi maalintekijä, että mä pysyn tässä kannutusjoukossa, se on kaikista hyvin paras mulle. Just näin. Taustajoukoissa pysytään. Lafreniere kehittynyt, Rakkel kehittynyt. Siis mä en tiedä, mitä me täällä hyökkäyksellä ollaan playoff-paikka taistelulla. Tää on jopa niinku aika uskomaton. Ei tää jengi niinku näytä playoff-kokoonpanolta missään nimessä. Ja Wallstead ei ole ikinä ollut ykkösroolissa NHL:ssä. Se on pelannut ihan päin siis persettä tänä vuonna. 88%. Mutta toivotaan, että Minnesota on ollut ehkä vähän huono. Äsken soundi kuvasti Tammenpäät siellä AHL-joukkueessa. Katsotaanko muuten trade deadlinein jälkeen nyt? Ensinnäkin meidän joukkuetilastot loppukaudeksi, mitä meidän pitää tehdä. Täällä on me ollaan pisteen playoffeista. Mä en usko, että me päästään sinne, mutta siinä on mahdollisuus. Rangers, mä toivon, että Rangers voittaa. Crosbylle ja Letangille vielä viimeinen Stanley Cup. Niillä on kaikki saumat sinne. Ja Islanders Panarinin johdolla. Eli me ollaan, tiedätkö, autettu näitä jengejä. Islanders meni selkeästi Allin tänne vuodelle. Ehkä niillä oli visio junnutreideissä, mutta mun mielestä oli kyllä ihan typerä treidi, mutta ainakin tällä hetkellä maksaa hedelmää. Sama Toronto. Me kyllä parannettiin aika paljon monta joukkuetta. Ja sitten pelaajatilastoihin, mihin treidi tuli Wallstead? Ihan volliin vaan. Vollia ykköseen. Vollia neloseen. Nelosrundin pikki. Eli Pittsburghissa, no tämähän me nähtiin jo, meillä on paljon tasaisia äijiä. Siis yllättävän tasainen ja hyvä joukkue. Niinku yllättävän. Mutta mua kiinnostaa nyt ensinnäkin New York Rangers. Mitäs meidän legendat Crosby dominoi siellä. On päässyt vihdoinkin niinku ammattimiehen kanssa pelaamaan. Vähän, kyllä se Crosby ansaitsee, se ei tarvitse täällä penssissä. Katsotaan toi Toronto muuten, siellä on toi Malkki, niin 50 pistettä 60 peliin. Joo, hyvä lisä sinne Torontoonkin. Otetaan mitäs Tammenpää? Onko se jo NHL-rosterissa? Buffalossa. Mun Bea Pro-pelaaja on siis liitetty tähän franchiseen. Ei oo, mitäs AHL:ssä? Missä se Tammenpää on? Ei se oo missään! Mitä ihmettä? Okei, no ei mitään. Lähdetään simuloimaan kohti playoffeja ja katsotaan mitä tapahtuu. Tammenpää on jossain. Minne Crosby lähti ja mihin hintaan? Crosby ja Letang lähti Rangersiin, Lafrenieriin, Snyderiin ja ykköskierroksen varauksen. Noniin, kausi, no mennään vaikka tohon noin ja rupeaks näitä pelejä nyt voittaa sitten. Florida, rankkari häviö. Me ollaan pisteen playoff-paikasta, eli mä luulen kyllä, että me luovutettiin playoff-paikka, kun me vaihdettiin Volli pois. Wallstead ei ole parempi tällä hetkellä. Joo, kattokaa. Ei ole parempi. Siis 4 peliä putkeen heti. Lightning on antanut mono Jim McCommerille. Okei. Ja ne oli näköjään tuolle Cooperillekin antanut. Joo. Eikö meidän playoff-paikka siinä? 5 peliä putkeen hävittiin tohon noin. Mutta hei, tulevaisuus on kirkas. No sano nyt, että me nyt ruvetaan taas voittaa sit. Joo, siis tää on ihan ihme jengi. Me hävitään monta peliä putkea, me ruvetaan voittaa. Nyt on 3 ottelun voittoputki taas. Okei, en mä nyt halua liikaa hypättää tätä playoffia. Joo, ei se kyllä voi tapahtua. Mutta se on lähellä. Joo, kyllä se Tammenpää jossain. No, voidaan katsoa kauden jälkeen. Siis, näinkö me nyt oikein? Mennään katsoa tonne noin. Tänne sarjataulukko. Eklund johtaa jengiä pisteissä. Junnu, upea nähdä. Siis Rangers on pudonnut ihan sikana. Ja me ollaan siis oikeasti Rangersista 2 pistettä. Peli vähemmän. On saumat. Ja meillä on molempien ykkönen tänä vuonna. Meillä on Rangersin ja meidän oma. Muistetaan se. Okei. Nyt voidaan mennä niinku vähän kerrallaan, koska. Tässä ei tiedä mitä tapahtuu. Kauttajalla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 peliä. Tupla Detroitti. Jos me voitetaan vaikka molemmat, niin sit me mennään hiljaa, koska sit on playoff-juna.
Playoff-juna back on. Detroit. Me voitettiin oikeasti molemmat. Siis, onks tää jengi playoffeissa? Tää on ihan sama kuin viime kaudella, se on siinä ja siinä. Ero nyt johtuu, että viime kaudella me yritettiin voittaa. Me ollaan vieläkin 2 pistettä pudotuspeleistä. Rangerskin voitti niiden pelit. Mutta 2 pistettä, se on vähän vaan. Sitten mennään. Joo, toi jäätyy. Trade deadlinein jälkeen tää rosteri, tää jäätyy tähän, mutta painakaa heti L3, kun se jäätyy, niin sit se päästä pois siitä. Toi on kyllä todella typerä. Onneksi chatti sanoi mulle viimeksi. Mikä kosta Helenius jengiä? Ei me nyt voida mitään hankintoja tehdä. Me ollaan jo trade deadline ohi. No niin hei, come on, playoff-paikka. Ensimmäinen erä Bostonia vastaan. 1-0. Toinen erä 1-0. Kolmas erä 3-1. Musta tuntuu, että tällä joukkueella ei kuitenkaan löydy semmoista tasaisuutta, mitä siihen playoff-paikkaan niinku vaatis. Ehkä me mennään tänne vaan. Kyllä toi oli paha häviö, toi Boston häviö. Ottava peli seuraava. Mitä tapahtuu? Ottavaa vastaan. Voitto tarvitaan, jos me halutaan playoff-paikka. Ja rankkari häviö. Me ollaan 3 pistettä playoff-paikasta. Flyers on nyt siinä 4. Siis kattokaa kuinka tiukka meidän divari on. Meistä divarin kärkeä Islanders on 7 pistettä. Siis ihan käsittämättömän tiukka. Washington ja Colorado vastassa. Miten käy? Washington. Olisi kyllä kiva päästä sinne playoffeihin. Vähän haistele tunnelmaa tällä nuorella nipulla. No mutta sieltä 3-2-8 häviö. Mä luulen kuule, että Vollin kanssa me oltais päästy sinne. Mutta Wallstead on panostus tulevaisuuteen. Näin se on. Chicagosta voitto. Me ei voida päästä playoffeihin enää. Oli kyllä Niin, en tiedä. Hais siinä, kun kaus alkoi, niin hais, että me oltiin playoffeissa, mutta ei me kyllä ei me sitten loppujen lopuksi oltu 39 voittoa. Kyllä silti niin oli positiivinen kausi meidän jengiltä. Me tiedettiin, että tämä nuori runka ei todennäköisesti pääse playoffeihin. Tämä pelasi ehkä vähän paremmin kuin mä odotin. Moni pelaaja pelasi niin kuin hyvän kauden. Rakkel, tai keskitytään näihin junnuihin nyt, jengin tulevaisuuden. Lafreniere, Crosby tradeista tuli tänne 70 pistettä, pelasi uransa parhaan kauden, eliittipotentiaali pitäisi pystyä kehittymään ton kauden jälkeen. Eklund, sama juttu, 20-vuotias eliittipotentiaali teki nyt jo 67 pistettä. Jengin tulevaisuus. McTavish -1, mä ottaisin ehkä vähän enemmän, mutta toivottavasti kehittyy. McRoarty oli kauden puolivälistä, se oli meidän paras piste myös ainakin aika kärjessä, niin nyt on vähän huonontanut. Erik Karlsson, jolta taisi olla vielä, oliko vuosi jäljellä vielä diiliä tämän jälkeen. Ja meillä on onneksi kuitenkin meillä on 2 ykkösrundin varausta tälle vuodelle. Tää Wallstead nyt on vähän jätettä kyllä. Tää on vähän jätettä äijä. No, ei mitään, näillä mennään. Sitten. Meidän divari siis Islanders Rangers top 2. Tiukkaa oli. Davis tuli vielä meidän edelle 5 pisteellä jäätiin playoffeista. Kyllä mä sanon, että se 5 pistettä olisi ollut loppujen lopuksi otettavissa. Sitten jos me katsotaan vielä kauden pelaajatilastot, niin kuin pistepörssiä ylipäätään, ketkä pelaajat dominoi. NHL täällä näkyy Connor McDavid 140 pistettä, herran jestas. Matthews, liigan 2. Nazem Kadri, terve, yli 110 pistettä. Nylander, Kaprizov, Mishkov. McDavid kyllä ihan ylivoimainen, yli 20 pisteellä pistepörssin kärjessä. No, kai se on aika realistinen. Barkov 94. Suut realistisia nämä pistemäärät. Crosby 88, Panarin 92. Meillä olisi kyllä voinut siis olla tää Panarin Crosby duo tällä kaudella. Olisi ollut hauska nähdä siinä simulaatiossa, että kuinka pitkälle me sillä jengillä oltaisiin päästä. Olisi ollut hauska. Voitte kertoa vaikka kommenteista chatissa, että mitä mieltä, kuinka pitkälle sillä jengillä oltaisiin päästy. Kyllä sillä nyt playoffeihin oltaisiin päästy. Mutta katsotaan, kuka nostaa kannu. Mä toivon jopa, että se on Rangers. Miksi et myy Carlsoni? Silloin no move clause. Kyllä mä haluaisin, mutta se ei halunnut siirtyä. Crosby halusi, mutta Carlson ei halunnut. Ei se muuten vaan tuolla ole. Missä Rantanen pistepörssissä? No ei näkynyt. Oliko sittenkin Coloradon kantama? Kuka voitti Stanley Cupin? Eikö se tähän pitäisi tulla? Onko vieläkin playoffit käynnissä? Onhan ne. Joo, eteenpäin vaan. Kato, miten Wallstead pelasi. Mähän katoin, sehän pelasi ihan siis alle 90%. 30 peli. Ei ollut hyvä.
Mutta toivotaan, että vaatteet, kun se on potentiaalinen veskari, se on panostus siihen tulevaisuuteen. Tää on niin pielessä kuin olla ja voi. Yksi esimerkki, sieltä tulee joku kolmas kootsi, en tiedä kuka perkeleen piipertäjä se on. Hei, mikä tää nyt oikein on? Häh? Columbus Blue Jackets. Anteeksi, nyt tuli kyllä ihan puskista. What? 85 overall Voronkov. Johnston. Fantilli. Monahan on jotenkin ihan hullu. Marchenko. No aika tasainen hyvä nippu. Miten Jennerkin on noussut 87? Sillinger, Berenski ihan sairas. No itse asiassa yllättävän hyvä nippu. Yllättävän hyvä nippu. Mutta en kyllä Stanley Cupia olisi uskonut. Kuka siellä on pöntössä? Chet Greaves. Mitä? Kuka hän on? Ihan uskomatonta. Siis ihan uskomatonta. Joo, kyllä Wallstedille haetaan se diili sieltä kyllä ehdottomasti. Siis ihan käsittämätön voitto. Katsotaan toi pudotuspelikaavio. Florida voitti kuitenkin viime kaudella, että se oli ihan realistinen, mutta tää Columbus oli kyllä mielenkiintoinen. Siellä on hyviä äijät kehittynyt. Columbus pudotti Crosbyn johtaman Rangersin ekalla rundilla, Panarin johtaman Islandersin toisella rundilla, Toronto, mihin me kaupattiin Malkin kolmosrundilla, kaikki meidän kaupatut pelaajat kaato. Ja Minnesota Wild voitti finaaleissa. Yllättävää Minnesota. Kyllä Minnesota yllättää paljon vähemmän kuin toi Columbus. Okei, aika mielenkiintoinen playoff-puu. Joo, lännes kyllä puuttuu iso joukkue playoffeista. Ei näy Vegasia missään. No puuttuuko sieltä ihan niin kuin sieltä puuttuisi joku iso. Okei. Ei mitään, siellä on Columbuksen ajat kyllä ottanut aika paljon boostia. Palkkakatto nousee 10 miljoonalla ensi kaudeksi. Se oli 104 miljoonaa nimittäin muistaakseni just tälle kaudelle. Ja jengi on kysynyt Tammenpäältä, että missä se on, niin mä en nyt tällä hetkellä pysty katsoa sitä. Ja varaus tulla seuraavaksi. Katsotaan tämä varausluokka. Siellä on Dubotti franchise. Ja tässä mun rosterissa pitäisi olla nyt aitoja prospekteja sit muitakin tuohon ensi kaudeksi. En tiedä mitä kaikkea täällä on. Aika huonosti täällä on taas kauttailtu näitä. Mulla on automaattiskauttaukset päällä, mutta ne ei taida kyllä ihan onnistuu. Vitsi, mä oon kyllä tosi huono tuossa kauttauksessa tässä pelissä. Mä en tiedä, pitäisikö mun manuaalisti niitä etsiä. Mut Dubotti olisi franchise-pelaaja ja se olisi niinku iso tälle vuodelle. Katsotaan ennen kuin lopetetaan tää jakso, niin katsotaan mikä varausvuoro me tullaan saamaan. Kauan live, loppu ihan kohta. Tässä. Me pidettiin 15 sijaa. Ja Utah nousi 13 sijalle 3. Missä meidän hillota? Okei, eli meillä on 15 pikki. Ja sit meillä on se Rangersin. Eli ei mitään niinku ihan erikoista. Mut katsotaan. Mä laitan mietintäpyssyn päähän. Mä lopetan jakson tähän, niin katsotaan sitten ensi jaksossa. Ensi viikon keskiviikkoon sit jatketaan, että mihin tällä joukkueella mennään. Mut hyvässä tilanteessa ollaan tällä hetkellä. Ja mä luulen, että me saadaan tästä voittava joukkue nopeammin kuin mä luulin. Malkinilla oli vielä vuosi diiliä, mutta se lopetti vaan. Sille riitti. Se meni pois Pittsburghista, niin ei jaksanut enää. Backströmi, Young-Krokki. Joo. Ei siinä mitään. Oliko tässä vielä mitään? Niin se Tammenpää. Mistä me nyt löydetään se Tammenpää vielä? Joo, nyt hei. Mä haluan katsoa vielä se Tammenpää tähän näin. Eli drafti on tässä seuraavana. Mennään siihen sitten ensi jaksossa, mutta mistä me nyt löydetään Tammenpää? Missä se on? Tai mä tiedän yhden jutun, mitä mä löydän sen. Mähän en näe muiden pelaajien rostereita tällä hetkellä. Niin jos me mä näytän teille sen, koska mä tiedän, että moni kiinnostaa. Tammenpää ei ole vielä millään tavalla ollut osa tätä. Luodaan uusi tiedosto. Me jatketaan sitten tästä suoraan, okei? Siihen seuraavaan franchise-jaksoon. Ja me mennään nyt varaustilaisuuteen vaan katsoa se Tammenpää. Ja me aloitetaan tää varaustilaisuus sitten uudestaan seuraavalla kerralla. Missä on Buffalo? Tossa. Katsotaan. Täältä me nähdään se. Eli Buffalo, Tammenpää. No hei, on se franchise suuri 7-7. Se on kehittynyt jo 10 overallia. Missä sä oot ollut, hei? Ei näy. Sä oot tullut painoakin lisää. Jumalauta, 120 kiloa jo. Miten katsotaan statseja vähän. Miltä tää äijä näyttää täällä. Täällä on 93 harhauttaminen, 97 syöttäminen, kiekolliset taidot.
Mutta nopea, kiihtyvyys 79, ketterys 80. Aika tämmönen realistinen. Lämärin voima on kova, aggressiivisuus on 99 ja taklaaminen on 99. Tappelutaito on 99. Tappelutaito ei ole kyllä realistinen sen perusteella, mitä Biapros nähtiin, mutta joo, tämmönen loppu. Oi, me tullaan näkemään tää jossain vaiheessa tässä franchisessa. Se tulee olemaan hauska Mut missä se on pelannut? Siis onko se Junnu liigassa ollut 2 vuotta? Buffalossa on 2 peliä päässyt pelaamaan. 5 rangaistusminuuttia. 0 + 0 on 0. Oi. Toivottavasti mä lyön Biaprossa vähän nopeammin läpi sit. Ikävä. No mutta hei, mä jätän jakson tähän. Kiitos kaikille kun katoitte. Kertokaa kommenteissa mitä mieltä olitte tästä jaksosta, mun muuveista. Nyt ainakin löydettiin selkeä suunta tälle joukkueelle. Nuorennusleikkaus. Me pystytään tässä samalla ruveta voittamaan ja draftis samaan aikaan ottaa junnuja ja sitten mä luulen menee 2 vuotta. Ensi vuonna voidaan päästä jo ehkä playoffeihinkin, mutta 2 vuotta niin me ollaan kilpailukykyisiä. Noniin, ei mitään. Kiitos kaikille kun katoitte. Hyvää loppuviikkoa kaikille. Kiitti, jämmär.